Niin, tervetuloa jälleen Sabaatin Jumalan palvelukseen. Jokainen, ja meillä on tänään myöskin vierailija veli Matti Miettinen ja hänen vaimonsa Merja. Tervetuloa. Kiva, kun saadaan aina tänne vähän vaihtelua. Meillä on pieni seurakunta ja se on aina ilo sitten, kun saamme vierailijoita. Ja ennen kaikkea tervetuloa Pyhä Henki, hän on meidän kanssamme lupauksen mukaan. Ja nostaa vaikka ylös Jumalan. Luen täältä psalmista 46, jakeet 9-12. Tulkaa ja katsokaa Herran tekoja. Hänen voimansa herättää pelkoa kaikkialla. Koko maailmasta hän hävittää sodat. Hän särkee jousen ja taittaa keihään. Hän tuhoaa kilvet tulessa. Lakatkaa te huolehtimasta. Tietäkää, että minä olen Jumala, kaikkia kansoja mahtavampi, korkein koko maailmassa. Herra Sebaot on kanssamme, Jaakobin Jumala on turvamme. Amen. Ja alkulauluna laulu 53. Nyt Jumala rauha. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että saamme sinun lupauksesi luottaa. Kaiken tämän keskellä, mitä maailmassa tapahtuu, ja kaiken sen keskellä, mitä meidän elämässämme tapahtuu. Auta meitä luottamaan sinuun ja luottamaan siihen, että sinä tiedät, sinä järjestät, sinä annat voimaa. Ja meidän rukoukset kantavat meidän jälkeläisiä vielä meidän kuoleman jälkeenkin. Herra, kiitos, että olet kanssamme täällä ja siunaa niitä, jotka eivät jostakin syystä ole tänne päässeet. Jeesuksen nimessä, amen. Niin, sapatin rauhaa teille kaikille. On ilo olla täällä taas Kauhajoella.
melkein vuosi on siitä, kun viimeksi olen täällä, tää ollaan oltu. Tää on aina koettu, täällä on tämmönen kiva lämmin ilmapiiri. Täällä on aina kiva tulla. Ja viime kerralla meillä kävi niin, että me eksyttiin matkalla, mutta nyt me varmistettiin. Oli tavallinen autonavigaattori ja kännykkänavigaattori. Päästiin perille oikeaan paikkaan. Kyllä. Niin, mennään tähän tutkiskeluun. Ja täällä on nyt tämmöinen otsikko kuin ydinkysymys. Rakkautta vai itsekyyttä? Luetaanpas, jos joku lukee tämän johdantotekstin tässä vihkossa, tämä Jesaja 41.10. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyille ympärillesi. Minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua. Minä autan sinua. Minä tuen sinua vakaalla, lujalla kädelläni. Joo, kiitos. Tämä on sellainen hyvin, hyvin rohkaiseva teksti. Minuakin tämä on monta kertaa rohkaisu erilaisessa elämän kokemuksessa tullut tämä jae rakkaaksi. No niin, jos esittäisin tällaisen kysymyksen alkuun, että kumpi on helpompaa, olla rakastaa toisia vai olla itsekäs vai ajatella omaa etua? Kumpi teistä on helpompaa? Tässä on se jälkimmäinen. Jälkimmäinen. Helpompi ajatella itseään. Kyllä. Onko kaikki samaa mieltä? Kyllä. Yksimielisiä kaikki. Niin, mistähän se johtuu? Että on helpompi olla itsekäs ja ajatella vaan oma itseään. Ja se oma tarve on niin lähellä ja sen tietää tuolla sisällä, mitä minä haluan. Niin. Ja tuota. Niin, että kyllä se on jotenkin iskostunut meihin no, ihmisinä. Niin. Sieltä alusta lähtien. Joo. Niin, se on langenneen luontomme perua, joka meillä on mukana hautaan asti. Kyllä. Joo. Oliko Erkille? No. Mutta sama, että se on tosiaan se perussynti tai mikä meitä on niinku saatu siellä ensimmäisen ihmisparin valintojen seurauksena. Joo, kyllä. Että se siellä niinku taustalla on. Niin, yleensä kun on noissa TV-ohjelmissa, niin mitä köyhempi maa, niin sitä se, että ne on siinä niin kuin tasapuolisia toisilleen. Niin. Paremmin. Joo. Siinä, että niin ne ymmärtää se, että kohtuus siinä niin. Pikkuisen. Niin, joo. Se hallintominen on lähellä. Niin, ehkä se, että meillä on niin hyvät olot. Aina meidän pitäisi niin kuitenkin kasvettu siihen, että kaikki menee hyvin. Ja aina pitäisi saada lisää. Niin, se on se yleensä. Niin, se on yleensäkin. Ihmisellä on vaikea mennä epämukavuusalueen ulkopuolelle. Niin. Jossain laulussakin sanotaan näin, että on vaikeata rakastaa, vaan oppivani soisin. Mm. Ehkä me joudutaan oppimaan sitä rakastamisen taitoa koko elämän ajan. Merja. Niin mulla on ihan semmoinen tuore muistikuva nyt tästä asiasta, kun mua on lähestynyt yksi semmoinen, onko 5-60 välillä oleva nainen, joka asuu tuolla vähän kauempana ja hän aina silloin tällöin viestittelee ja hän odottaa, että minä myös vastaan niihin viesteihin. Hän on semmoinen ehkä pikkasen, sanotaanko, ettei kauhean pitkälle kouluttautunut ja vähän jotakin vajaa kuntoisuutta hänellä on. Niin hän viestittelee ja odottaa, että minä sitten heti vastaan. Välillä mua vähän kuormittaa se, että mä en jaksaisi millään niin kuin hänelle vastata. Ja no nyt sitten hän on esitti just eilen semmoisen ajatuksen, että hän haluaisi tulla käymään meillä. Ja mä että voi ei, että mä en millään jaksaisi hänen kanssaan seurustella, että me emme tietää tämän henkilön. Mä ajattelin, että olenko mä tämän, millainen kristitty mä oikein olen, että jos mä tämän
naisen kanssa, jos en mä jaksa hänen kanssaan seurustella ja olla tekemisissä, niin kyllä niin oli, tuli pisto omaan tuntuun, että olen mä kyllä kanssa yksi kristitty. Joo. Mm-hmm. Siinä on rukousaihetta mulle. Joo, tässä tulee se meidän tuota noin tämmöinen inhimillinen jaksaminen, psyykkinen kuormittuminen sun muuta, että itse olen kokenut sitä, kun on ollut pitkiäkin aikoja masennusta ja tämmöistä jaksamattomuutta ja muuta, niin tuota, kerta kaikkiaan voi olla niin, että ei jaksa niin ketään, voi olla niin väsynyt, että se on inhimillistä. Ja sitten se, että eihän sitä ihminen pysty ilman Jumalaa, että se on ainoa, mistä me saadaan voimaa ja neuvoa muuta siihen sitten, että se asia menisi hyvin. Joo, ole hyvä Seppi. Niin, kyllä se on mun mielestä, kun meidänkään ei kannata kyllä yhtään oman tuntunsa ottaa tuota mitään, koska me voimme olla itse paljon huonommassa kunnossa kuin se, joka meille soittaa, ja eikä millään pystyisi tuota niin keskittymään tällaisiin asioihin. Niin. Että tuota, kyllä niin kuin meilläkin oikeus omaa kuntoomme ottaa huomioon, kuinka me kontakteissa niin olemme ja jaksamme olla. Joo, kyllä. Kyllä mä olen samaa mieltä, että itse me tiedetään parhaiten, miten paljon me jaksetaan auttaa toisia. Vaikka olisi kuin suuri halu auttaa, mutta aina ei jaksa. Jeesuskin lähti kaikkien ihmisten keskeltä yksin sinne vuorelle isän eteen, niin, että hän jaksaisi. Joo. Koska hänellä oli samat voimat kuin ihmisellä. Niin. Ja hän ei käyttänyt jumalallista voimaa. Hän tartti myös sitä rauhaa, kyllä, yksinäisyyttä, jaksaakseen auttaa. Joo. Kyllä Jeesus on käynyt läpi ne kaikki kokemukset, mitä mekin joudutaan käymään läpi. Hän tietää ja ymmärtää meitä sen takia, niin kuin sanotaankin siellä jossain, että hän on kaikessa ollut kiusattu samalla tavalla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Luetaanpa sitä Luukkaan evankeliumin 19. lukuun, niin jakeet 41-44. Mitä luku tuli? Luukkaan evankeliumin 19. luku 41-44. Kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, hän puhkesi itkuun sen tähden ja sanoi, kumpa sinäkin tänä päivänä ymmärtäisit, missä turvasi on, mutta nyt se on sinun silmiltäsi kätketty. Vielä tulet näkemään ajan, jolloin viholliset rakentavat ympärillisen vallin, saatavat sinut ja käyvät kimppuusi joka puolelta. He murskaavat maan tasalle sinut ja sinun asukkaasi. Sinun ei jätetä kiveä kiven päälle, koska et tajunnut etsikkoaikaasi. Kiitos. Joo, tämä oli tilanne siellä tällainen, että mutta tuota, mikä särkii Jeesuksen sydämen? Mikä se oli se asia? Ihmisen itsekkyys. Niin. Hän katsoi itseensä eikä halunnut tarvinnut mitään. Joo. Jeesus sanoi, että kun oli tämä kanan emo vertaus, että hän on tahtonut koota kansansa niin kuin siipiensä suojaan, niin kuin kanaimo kokoaa poikansa, mutta te ette tahtoneet. Aivan, joo. Joo, se siinä oli, että hän itki sitä, että ihmisille ei kelvannut se pelastus, jonka hän oli hankkinut meille kalliilla hinnalla. Että niinhän se on tänäkin päivänä. Ja sama tilanne, että ihmiset eivät ole halukkaita ottaa vastaan tätä hyvää ilosanomaa. Oliko? Se kansa oli hänen oma kansansa. Niin. Ja Jumala oli puhunut heille. Joo. Ja sieltä vanhan testamentin alkuajoista juutalaisille. Niin
Me ei kelvannut. Joo, me oli hänelle rakas kansa. Jumalan oman poikansa lähettää niin kuin heitä varten. Joo, kyllä. Joo. En tiedä, miten tänä päivänä, jos Jeesus olisi täällä, niin mitä hän ajattelisi meistä kristityistäkin, tämän päivän ristityistä? Mitä ajattelette? Olisiko hän tyytyväinen kaikkeen meidän jokaisen hengelliseen tilaan? Taisi sanoa vähän samalla lailla kuin tässäkin, että emme tajua, kuinka paljon hänellä olisi annettavaa, niin. Kun olisimme valmis ottaa vastaan. Joo, kyllä se niin on. Niin on tämä tilanne, joo. Jeesuksella oli sellainen todella semmoinen sydämen halu saada, niin kuin, että ne kokea, että ne kaikki ihmiset ottaisi siellä vastaan sen pelastuksen ja lähti seuraamaan häntä. Mutta sitä hän varmaan itki siellä monta kertaa, että kun hän rukoili siellä omassa hiljaisuudessaan. Niin kuin sanotaan, hän tuli omiensa tyköön, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Jeesuksesta hyvin surullinen tilanne. Niin, siinä oli, monet olisivat mieluummin odottaneet sellaista voimakasta messiasta, joka panee heti porukat järjestykseen. Aivan. Sellaista vähän niin kuin sotatantereella. Joo. Niin se olisi ehkä mennyt paremmin läpi. Aivan, joo. Kyllä. Halusi Jeesuksesta niin kuin maanpäällisen hallitsijan, mutta eivät halunneet sydämensä hallitsijan. Ja sitähän Jeesus nimenomaan haluaa olla meidän sydämemme valtias, hallita meitä, asua oikein meissä. Otetaan sitten tätä Matteuksen evankeliumin 24. luku, jakeet 15-20. Matteuksen 24, 15-20. Kun siis näette hävityksen kauhistuksen, josta profeetta Daniel on puhunut, seisovan pyhässä paikassa, lukija huomatkoon tämän. Silloin ne, jotka ovat Juudeassa, paikkoot vuorille. Joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan mitään sisältä talostaan, ja joka on pellolla, älköön palatko noutamaan viittaansa. Voi niitä, jotka noina päivinä ovat raskaana tai imettävät. Rukoikaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Monenko, kuinka monta? 20. Joo, se on, että rukoikaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Joo, kiitos, siinähän se oli. Joo. No niin, miksi Jeesus antoi tällaisen ohjeen heille ja kehoituksen? Mikä oli siinä sitten? Jeesus tiesi tulevat tapahtumat ja hän siinä jo varoitti suoraan, mitä pitää tehdä, että pelastuu. Aivan, joo. Aivan niin kuin taas, täällä oli niin kuin maanpäällinen pelastuminen sieltä Jerusalemista, mutta se on sama meillekin, että ei mitään muuta kuin Jeesus on pelastunut. Joo. Mitä kyllä. Asioita. Oliko Siljalla joku ajatus? No joo, minulla oli pieni ajatus tuosta, että just siitä, niin kuin, mitä tässä tulikin nyt esille, että minua täytää 17 ja 18, eli maallisten asioiden ei tulisi meillä olla tärkeämpiä kuin Jumalan. Tavallaan kun tässä on, että sen jolla katolla ei pidä mennä hakemaan mitään tavaroita talostaan. Että tulee mieleen se Lootin vaimo myös, että se katsoi taaksepäin niitä maailman kauneuksia ja se halusi niitä kuitenkin enemmän kuin niitä Jumalan aarteita. Ja sitten tulee myös mieleen se, että missä on sun sydämessä, siellä on myös niinku sun ajatukset.
tavallaan. Eli niin, että jos ajatukset on siinä omassa omaisuudessa ja siinä kuka hienoa, niin sit ajatuksetkin on siellä. Mutta jos meidän ajatukset on, tai sydän on niin kuin Jumalassa, niin sit meidän ajatuksetkin on siellä. Kyllä, joo. Juuri näin se on. Joo, niin varmasti oli tämä syy siihen, miksi hän kertoi tästä, että hän rakasti kansansa niin paljon, että vaikka se ei ollutkaan vaeltanut aina hänen tahtonsa mukaan, niin hän silti halusi pelastaa siitä tästä onnettomuudesta, mikä heitä kohtaisi siellä, jos he eivät pakenisi sieltä pois. Ja täällä kerrotaankin, että valtaosa Jerusalemissa vuonna 70 jälkeen Kristuksen asuvista ristityistä oli juutalaisia. Jumala halusi varjella mahdollisimman monia kansastaan. Siksi hän antoi ohjeen, että kun Rooman armeija lähestyisi, heidän oli paettava. Joo, tässä on sitten tämä kysymys sitten, että kun tuli tämä tuho, Jerusalemin tuho, kuinka paljon siellä ihmisiä kuoli, lapsia ja kaikkia. Tämä on se vaikea asia, mikä ihmisenä meidän on ymmärtää, että miksi Jumala, joka on rakkaus, niin sallii tällaista tapahtua. Mitä te sanotte tähän? Ihminen hylkäsi Jumalan, kapinoi Jumalaa vastaan. Niin. Hän ei koskaan halunnutkaan apua niin sieltä Jumalalta. Että jos me aina vaan niin kuin kapinoimme ja paadutamme sydämemme, niin mehän ei Jumala voi silloin enää edes auttaa, koska me olemme valinneet tämän toisen puolen. Kyllä. Kaikkina aikoina tuossa historian aikana on kuitenkin ollut pieni joukko, joka on paennut aina johonkin päin. Joo. Ja sen takia Israelin kansallakin oli pakkosiitolaisuuksia ja näitä hyvin murheellisia tapahtumia historiassa, kun he luopuivat Jumalasta. Joo. Niin se oli sitten seuraus siitä. Ja nykyään ihmiset ovat hyvin herkästi valmiita syyttämään Jumalaa, että missä Jumala oli silloin ja silloin. Joo. Tapahtui sitä ja sitä. Joo. Mutta he eivät ota huomioon monta kertaa sitä, että täällä on kaksi voimaa, joka täällä maailmassa vaikuttaa. Joo. Että joo. Me valinnat on tehty ja siitä aina seuraa jo. Joo, tässä ei kauhean kauan aikaa kävin jalkahoitajalla ja kerroin suoraan, että mä olen uskovainen. Ja niin hän vaan totesi siinä sitten, että hän ei tahdo sitä ymmärtää, että miksi Jumala sallii tämmöistä kärsimystä monille. Ja lapsetkin kärsivät ja näin. Se on monille tämmöinen este ikään kuin. Lähteä palvelemaan Jumalaa. Vaikea tilanne semmoinen ihmiselle, että ole hyvä. Niin, se on siinä, se toikin sen esimerkiksi tuossa, että kun on kaksi voimaa, eli valta, että se vasta, että he eivät ollenkaan huomioi ja ymmärrä sitä, että on tämä Jumalan tällainen vastustaja, joka sekoittaa tämän kaiken ja saa kaiken aikaan. He vain, että on vain Jumala ja Jumala on tällainen, että sallii tällaista, tai Jumala tietenkin sallii, mutta että Jumala ei tahtoisi. Niin. Jumalan sallimus ja tahto on kaksi eri asiaa, kun ihmiset eivät ketä halua hänen yhteydessään olla, niin he saavat sitten sitä, ihminen saa sitten oman tekojensa seurauksia kärsiä. Joo, kyllä, juuri näin. Mutta tämä maailma ei ollenkaan niin ymmärrä, että tällainen pahuuden voima on olemassa. Joo. Monet kieltä, ettei se vasta olekaan. Joo, kyllä näin on. Joo, tulee mieleen vaan jossain kerrottiin siitä, kun oli tämä
siellä näitä, oli se vaino siellä Saksassa, kun tapahtui näitä siellä keskitysleirillä oli, kun ihmisiä niin kuin mestattiin siellä. Ja, niin kerran oli semmoinen, jostain lehdestä luin tämän, että oli semmoinen kolme semmoista puuta, minkä ne pantiin roikkumaan. Ja vanhempa oli se isä ja äiti ja pieni lapsi. Ja isä ja äiti kuoli vähän nopeammin, mutta sitten se pieni lapsi roikkui pitkään siellä ristillä vaan. Joku kysyi siellä sivusta, missä on Jumala nyt? Tällaista tapahtuu. Niin ne kysyi ristilläkin, kun Jeesus oli, että missä sun Jumala on. Miksi niin tavallaan Jeesukselle sanottiin, että jos sun isä nyt, jos se isä auttaa sua, niin tuu alas. Niin. Sit jotenkin, tavallaan se oli se suunnitelma ihmisen pelastamiseksi tavallaan, että me ei saada selitystä välttämättä kaikkeen täällä. Mutta kerran me saadaan selitys kaikkiin kipuihin ja kärsimykseen. Ja se ihmisen valinta vaikuttaa aika paljon myös siihen joihinkin asioihin, ei kaikkiin, mutta joihinkin asioihin vaikuttaa. Ja tietty se synti tuli tänne, että Jumala haluaa, jos Jumala olisi hävittänyt paholaisen saman tien, siitä olisi tullut sellainen syytös, että no Jumala on paha, että kun hän teki näin. Joo, kyllä. Pitää antaa rikkaviljan kasvaa niin pitkäksi, että se erottaa oikeasta viljasta. Joo, kyllä. Niin tästä vielä tästä kertomuksesta, niin tämä joku kysyi, että missä on Jumala, niin joku toinen kuiskasi hänelle, että hän on tuolla roikkumassa tuolla niin, puussa kyllä. Heidän kanssaan. Kyllä. Että kyllä Jumala niin kuin kokee ne samat kärsimykset, mitä mekin kärsitään, näin minä ainakin ymmärrän. Jumalasta ei tunnu kivalta, jos me kärsitään. Joo, ja se, että vaikka ihminen on kristitty ja Jumalan yhteydessä, niin täällä kumminkin kärsitään. Ei täällä ole paratiisi vielä. Joo. Ja se siinä voi ollakin sitten se suuri kysymys, että minkä takia Jumalan oma voi saa kärsiä niin valtavasti. Joo. Mutta me emme tiedä sitä, se voi vaikuttaa, että monta muuta ihmistä sen kautta tulee uskoon, kun näkee, että kaikesta huolimatta tämä ihminen hakee Jumalalta voimaa ja luottaa. Joo. Juuri tämä marttyyrien veri, hän on saanut aikaan suuria herätyksiä raamatuhistorian aikana. Että sillä on ollut suuri merkitys. Ja Jumala tietää, miten se kuitenkin näitä asioita johtaa. Joo. Kyllä. Joo, tulee mieleen vain yksi. Täällä oli semmoinen maallikko saarnaaja Suomessa vieraili vuonna 1979, Emilio Nestle, en tiedä muistaako kukaan, niin hän vain yhdessä saarnassaan totesi näin tästä kärsimyksestä, että kärsimys on Jumalan korkea koulu ihmiselle. Että kärsimyksen kautta Jumala kasvattaa meitä, meidän luonnetta muokkaa. Hyvinä päivinä me helposti niin kuin ajatellaan vaan, että kaikki on hyvin, että emme ole ehkä semmoista tilassa, kun Jumala toivoisi meidän olevan. No niin. Niin tämmöinen kysymys, että kuinka Jumala varjelee kristittyjä tänä päivänä? Jeesus ainakin rukoilee meidän kaikkien puolestamme, jotka olemme niin, hänet vastaanottaneet ja haluamme roikkua hänessäkin, niin hän rukoilee ainakin meidän puolestamme. Joo, teillä on varmaan monellakin kokemuksia siitä, kuinka Jumala on varjellut teitä erilaisissa elämäntilanteissa. Voisi joku kertoakin vaikka, jos teillä on oleva. No, mulle tulee se teksti mieleen, että minä annan teille rauhan, en niin kuin maailma antaa. Että niin. Tavallaan kaiken keskellä Jumala antaa sen rauhan. Kyllä. Kuitenkin. Että ei Jumala, hän rukoili isää, että älä ota heitä pois maailmasta, mutta tavallaan anna heille se niin kuin rauha. Joo. Tavallaan, että tässä maailmassa me ollaan vielä toistaiseksi täällä pahuuden keskellä, mutta
vaikka tämä elämä on täällä rankkaa ja on vaikeuksia, niin silti se yltäkyläinen elämä on Jumala luvannut meille. Mm, kyllä. Jeesus sanoikin, että maailmassa teillä on ahdistus, niin. Mutta olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Kyllä. Joo, mulle tulee vaan mieleen niin tämmöinen moniakin kokemuksia siitä, kuinka Jumala varjelee. Varjaa esimerkiksi tuolla liikenteessä, niin ne on 3 kertaa nukahtanut auton rattiin ja joka kerta Herra on varjellut. Kerran olin Tampereelle matkalla ja oli vähän yön aikaa liikkeellä ja mä heräsin siihen, kun mä olin väärällä kaistalla ajamassa. Sitten toisen kerran mä olin menossa tuonne syötteelle hiihtämään yhden kaverin kanssa ja sitten oltiin syöty siinä justiin huoltoasemalla ja sanonkin kaverille, että kylläpä hän raukaisee niin mukavasti. Ja sitten seuraava, kun mä nukahdin siihen ja sitten kaveri oli aika rauhallinen kaveri kyllä, että ja sanoi, että me taidetaan olla väärällä puolella tietä. Ja oli talvi vielä ja mä heräsin, että lumipenkka oli ihan tuossa vieressä. Että mitä jos siinä olisi auto tullut vastaan. Sitten yksi tapaus oli kaikkein ihmeellisin, kun mä olin on ensimmäinen vaimo, kun makasi siellä sairaalassa, niin terveyskeskuksen oitissa, niin olin menossa kotia päin ja sitten oli jotenkin niin ajatuksissa, niin mä huomasin, siinä oli lyhyt suora, vastaan oli tulemassa rekka-auto ja sitten henkilöauto oli siinä ohittamassa sitä, niin vierekkään ajoivat siinä yksi kaista molempiin suuntiin. Ja tuli niin nopeasti se tilanne, että mä en ehtinyt mitään ajatella, mä vaan sen ehdi ajatella, että nyt rysähtää. Mutta mä en tiedä, mitä sitten tapahtui. Mulla oli semmoinen pieni pimeä hetki siinä. Ja sitten kun mä tulin tajuihin, niin mä olin edelleen autossa ja omalla kaistalla. Ja sitten katsoin sivupeilistä, niin rekka oli edelleen ihan siinä lähellä. Ja henkilöauto edelleen ohittamassa sitä. Että mä en tiedä, mitä tapahtui sillä välillä. Se peitettiin mun kasvoilta. Mä uskon, että tässä oli jotain yliluonnollista tapahtuu. Näin Jumala varjelee omiaan. Vaikka me saatetaan itsekin joskus aiheuttaa näitä tällaisia vaikeita tilanteita, mutta Jumala on aina valmis varjelemaan omiaan. Sanotaan siellä myöskin, että Jumala voi myöskin antaa enkeleilleen käskyn varjella meitä. Ja onhan meillä periaatteessa suojelupenkelit kaikilla niin. Pelissä mukana. Joo, kyllä. Joo. Luetaan täältä hebrealaiskirjeen 11 luku seuraavaksi. Jakeet 35 ja 38. Jotkut naiset saivat kuolleet omaisensa elävinä takaisin. Monet kirjoitettiin hengiltä. He olivat torjuneet heille tarjotun vapautuksen, koska halusivat taivaan ylösnousemukseen. Toiset saivat osakseen pilkkaa ja ruoskan iskuja, jopa kahleet ja vankeuden. Heitä kivitettiin puoliaaksi. Heitä sahattiin kahtia ja surmattiin miekalla lyöden. He joutuivat kuljeksemaan lampaan ja vuohennaat vaatteinaan. He kärsivät puutetta. Heitä ahdistettiin ja pidettiin. He olivat liian hyviä tähän maailmaan. Ja niin heidän oli harhailtava autiomaassa ja vuorilla. Ja asuttava luolissa ja maakuopissa. Joo, kiitos. Joo, tällaista oli heillä silloin. Tällainen kysymys on täällä, että mitä nämä tekstit paljastavat taistelustamme pahan voimia vastaan? Se on varmaan niin, että on olemassa tämä taistelu hyvän ja pahan välillä. Tämä käydään koko ajan. Se ei ole aina tämmöistä näkyvää taistelua. Oliko se? Niin, tuli mieleen vaan se, että
meistä itsessämme ei ole taistelemaan pahasta vastaan, me häviämme sakanolla, jos ei Jumala meitä suojele ja varjele. Arvoa. Joo, eihän me omassa voimassamme kovin pitkälle päästä. Me tarvitaan yliluonnollisia voimia. Varsinkin sitten, kun on todella vaikeaa ja painon aika täälläkin alkaa, niin sitten meiltä kysytään todellista uskoa. Joo, mä kuulin siitä tällaisen kertomuksen, että kun me ihmiset tuppaamme menemään sillä omalla voimallamme sinne nyrkkeilykehään paholaisen kanssa, ja senhän nyt tietää, että tulppiin tulee. Kyllä, näin. Ja Jeesus on siellä kehän ulkopuolella. Ja hän katsoi, että voi lapseni, anna minä tulen sinne. Mutta hän ei tule sinne, koska meillä on valinnanvapaus. Joo. Ja sitten jos Jeesus saa tulla sinne kehän meidän puolesta, niin silloin on voittava. Jeesus jossain sanoo, että minä taistelen sitä vastaan, joka sinua vastaan taistelee. Joo, ja minulla on oikein konkreettinen esimerkki. Pyhän Hengen läsnäolosta. Mun ensimmäinen mies oli teho-osastolla syöpäleikkauksen jälkeen. Ja sitten mä aina vein lapset naapuriin joka ilta ja menin käymään siellä. Ja kerran mä menin, sitten hän nukkui ja istuin siihen sängyn viereen ja yhtäkkiä rupin näin katsomaan. Miten tämä on erilainen olotila kuin ennen? Tämä on ihmeellinen tämmöinen rauhallinen olo. Hän heräsi, niin hän sanoi, että Matti Markkanen kävi täällä. Ja hän lähti vähän aikaa sitten rukoiltiin. Eli se Pyhä Hengen läsnä oli vielä niin voimakkaana, että mä tunsin sen vaikka tietysti. Aivan, joo. Kyllä. Joo, kyllä meillä on ihmeellinen auttaja aina. Valmis auttamaan, kun me vaan ymmärretään aina joka tilanteessa kääntyä hänen puoleensa. Yleensä me käännytään Jumalan puoleen vasta sitten, kun on todella iso hätä. Ajatellaan, me selvitään pienemmistä ilman Jumalaakin. Ihminen on niin tällainen itsensä luottava, ehkä liikaakin. Liian itse varma monta kertaa. Tässä puhutaan nyt tästä varjeluksesta tosiaan, ja täällä vihkossa sanotaan näin, että Jumalan armo, kaitselmus ja ennalta näkeminen paljastuivat selvästi Jerusalemin tuhoon johtaneissa tapahtumissa. Rooman armeijan komentaja Sestius Gallus joukkoinen piiritti kaupunkia. Odottamatta he kuitenkin vetäytyivät ja juutalaisten armeija ajoi heitä takaa ja saavutti suuren voiton. Että kyllä se vaikeissakin kokemuksissa Jumalan armo ja kaitselmus tulee esille. No niin, sitten täällä puhutaan vainon keskellä uskollinen. Mites me sitten todella, kun me joudutaan joskus, jos joudutaan, eletään siihen aikaan, kun ne vainot alkaa, niin kuinka te ajattelette, me voidaan kestää sen vainon aikaa? Mekin voi olla, että me joudutaan lähteä kodestamme jonnekin metsään tai milloin, mihinkin. Ole hyvä. No tässä hebrealaisten kirjeessä, mä käyn sitä, niin tässä Luukussa 12 ja jae 2, niin katse suunnittuna Jeesukseen uskomme perustajan ja täydelliseksi tekijään. Edessään olen ilon tähden, hän häpeästä välittämättä kesti ristillä kärsimykset. Ja nyt hän istuu Jumalan valtaistumen oikealla puolella. Ajatelkaa häntä, joka kesti syntisen antavan vastustuksen, jotta ette menettäisi rohkeuttanne ja antaisi periksi. Et mun mielestä on hyvä ohje, että vaan suunnattuna Jeesukseen, joo, niin me pysytään sillä polulla. Kyllä, joo, kyllä vain. Ole hyvä. Varmaan sitten tuli ajatus, että ehkä seurakunta sitten hitsautuu yhteen paremmin, kun tulee nämä todelliset vainot. Joo, vaikeudet lähentää meitä toinen toisiin. Niin, ja turhat kiistat jätetään vähemmän.
Joo, kyllä. Niin täällä sanotaan vihkossa näin, että usko täytti opetuslasten sydämet. Yksi välähdys ylösnouseesta Herrasta muutti heidän elämänsä. Jeesus antoi heille uuden syyn elää. Hän oli antanut heille lähetyskäskyn ja lupauksen. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin. Ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. Ja niin sitä evankeliumi vietiin silloin syrjäisimpiinkin kolkkiin. Sanotaan jossakin, että Jumala vie sen työn päätökseen äkisti ja rutosti. Se ei sitten loppujen lopuksi kestä hyvin kovinkaan kauan. Ja täällä puhutaan yhteisöstä huolehtimisesta. Luetaanpas apostolien tekojen toinen luku ja 44-47. Apostolien tekojen 2, 44-47. Kaikki uskovat olivat yhdessä ja pitivät kaikkea yhteisenä. He myivät omaisuutensa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Joka päivä he tulivat yksimielisesti koolle temppelialueelle ja he muusivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemullisin ja vilpittömin sydämin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka pelastuivat. Oli se aikamoinen tilanne silloin. Silloin seurakunta oli todella yhtä, joka Jeesuksen rukousa oli siellä ylimmät papinne rukous, että he olisivat yhtä, niin kuin minä ja isä olemme yhtä. Jumala haluaa, että hänen lapsensakin olisi yhtä. Varmaan niin sitten lopussa käy ilmestyskirja alkaa siitä, että eri seurakunnille lähdetään kirjeitä, on paljon seurakuntia. Niin. Sitten lopussa puhutaan kahdesta joukosta, niistä, niin, jotka palvelee Jumalaa ja niistä, jotka niin ovat Jumalaa. Sanotaan, lopussa on sitten oleva yksi lauma ja yksi paimen. Joo, kyllä se on hienoa ajatella, että mekin voitaisiin oppia sitä yhteisöllisyyttä tavallaan, että oltaisiin enemmän yhtä. Minusta tuntuu, että me ollaan monesti vähän liian erillään toisistaan. Mm. Eletään, jokainen elää vähän niin kuin omaa elämäänsä. No, mitä mieltä te olette? Kaikki on juuri sitä, mitä tässä alussa oli puhetta, että täällä on kumminkin niin hyvin suurimmalla osalla, että me pärjätään, kun mennään tuonne Afrikkaan ja mihinkä usein sieltä kun tulee, niin ihmettelen, kuinka semmoisissa oloissa ihmisillä on vielä toivoja ja haaveita. Ja juuri se, että kun kaikilla on huonosti ja hätä, niin ymmärretään sitä toisen hätää ja se yhteisöllisyys tulee toisella lailla niin silloin, kun kaikilla on jotakin huonosti. Joo, kyllä. Joo, sitä varmaan joudutaan vielä opettelemaan tässä matkan varrella. Täällä viikossa sanotaan näin, että maailmassa raivaavassa suuressa taistelussa paholainen haluaa turmella Jumalan kuvan ihmiskunnassa. Evankeliumin tarkoitus on palauttaa Jumalan kuvaa ihmiskuntaan. Ennallistamiseen kuuluu fyysinen, henkinen ja emotionaalinen ja hengellinen parantuminen. Johanneksen 10:10 Jeesus ilmoittaa suunnitelmansa meitä varten. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Hän haluaa meidän olevan fyysisesti terveitä, henkisesti valppaita, emotionaalisesti vakaita ja hengellisesti eheitä. Tällaisia ajatuksia
Jeesuksella on meihin nähden. Hän haluaa palauttaa sen oman kuvansa meihin. Siinä hän joutuu tekemään monta kertaa meidän kanssa kovasti töitä. Sitten täällä on tämä rakkauden perintö. Luetaan Johanneksen 13.35. Johanneksen 13.35. Kaikki tuntevat teidät niin opetuslapsikseni, jos te rakastatte toisianne. Niin. Se on se tärkein. Siitä tunnetaan meidät hänen opetuslapsikseen. Teillä on keskinäinen rakkaus. Rakkaus on ristittyjen yhteisöjen normi ensimmäisinä, tai oli ristittyjen yhteisöjen normi ensimmäisinä vuosisatoina. Tertullianus julisti, juuri tällaiset suuret rakkauden teot ovat muodostuneet joidenkin joukossa tuntomerkiksemme. He sanovat, katsokaa miten he rakastavat toisiaan. Sanotaankohan nykyajankin kristityistä sillä tavalla, että katsokaa kuinka he rakastavat toisia. Tää arvelette. Enemmän pitäisi olla tätä rakkautta. Niin. Se on. Menee valitettavasti joskus ihan sodaksi asti. Epäitsekyys ei ole niin kuin ihmiselle luontainen ominaisuus. Niin kuin tuli jo alkuun esille. No niin, nyt on tutkittu tätä aihetta ja oliko teillä jollakin vielä jotakin sanottavaa? No mulle tuli tuosta mieleen vielä tästä jakeesta, että se rakkaus, sen voi ymmärtää vaan silloin, kun Jeesus on osattanut sen rakkauden. Että ymmärtää, että voiko olla, että monet kristityt ei ole todella kokenut sitä Jeesuksen todellista rakkautta heitä kohtaan. Ja sen takia he ei myöskään pysty jakamaan sitä, koska he ei voi antaa semmoista, mitä heillä ei ole. Aivan, joo. Se voi olla, että monta ihmistä on meidän kristittyjen joukossakin, jotka ei vielä ole ehkä sisäistänyt sitä omalle kohdalleen. Joo, kyllä, varmaan näin. Nykyisin, mä just tässä ajattelin, että kyllä nykyisin on vaikea olla uskovainen, että on niin paljon, kun sanotaan, että nuoriso on kiinnostunut hengellisistä asioista. Mutta kun heillä on niin ne kaikki, tämä uusi henkisyys on niin voimakkaasti siellä nuorison maailmassa, että ei kaikki, jotka on hengellisiä, niin ne ei ole uskovia. Ne voi olla niin kuin muuten, että niin kuin heillä on niin kuin vaan joku usko johonkin korkeampaan voimaan. Mutta se ei ole Jeesus, joka heitä elämänsä sitten hallitsee. Joo. Se voi olla paholainen kuitenkin kaikesta kaunista puheista huolimatta. Joo. Varmaan tullaan siihen tulokseen, että kyllä me monessa asiassa vielä kaikki ollaan keskeneräisiä ja kasvuvaraa vielä löytyy. Että. Jumala tuntee meidän jokaisen ja joka lähtee etsimään häntä, niin hän kuljettaa. Mutta hän kuljettaa yksilöllisesti. Aivan. Sen takia me voidaan katsoa, että hyvänen aika sentään, eihän tuo nyt ymmärrä. Mutta Jumala tietää, missä vaiheessa hän on ja mitä hän tarvitsee ja mitä hän vie eteenpäin. Kyllä, joo. Ja pidetään rukous vielä tässä. Niin kaikki valtias taivainen isämme. Kiitämme sinua sinun sanastasi, joka valaisee meidän tietämme sinne taivasta kohti. Kiitos, että me saamme olla sinun koulussasi vielä oppilaina ja keskeneräisinä. Kuitenkin sinä rakastat meitä
tällaisina kuin olemme ja haluat antaa meille aikaa tehdä parannusta niistä asioista, joissa vielä vaellamme oman mielemme mukaan. Anna meille Pyhän Hengen voimaa avuksi tähän taisteluun, kun omin voimimme emme selviydy. Tätä rukoilemme Jeesus sinun pyhässä nimessäsi. Aamen.